Tämä on Viini TV, vapaasti hengittävä vaihtoehtoinen viinimedia. Menossa mukana Arto Viinipiru Koskelo, Jansi Sankka, Ilkka Suomen viiniskenen Desmond Tutu Sireen ja vieras Jyrki Tsutsunen, The Chef. The Chef. Tervetuloa. Keittäjä. Kiitos, kiitos. Hei, sä oot hengailu aika paljon tuolla Nevajoen hollilla Pietarissa. Joo, pitää paikkansa. Mikä olisi täydellisen bliinin salaisuus? Jauhot. Joo. Mut se on kyllä hämärä, että Venäjältä sä et löydä tattarijauhoa mistä. Tattariryynejä löytää. Ja tietty siinä kliinissä täytyy olla se happo, eli se täytyy olla hapan sen taikina. Eli silloin kun se on hyvin hapatettu, niin se on hyvä. Paljon varmaan, että sä sanoit, että liikaa voitaa, että enemmän. Ei, no siinä kyllä on sitä säällittävän paljon sitä voita, mutta sehän tekee. Voihan on hyvää. Mites kuuluuko laittaa bisseen sekaan vai? Kyllä mä laitan itse, kun mä teen kliinit bisseen ehdottomasti. No laitatko itsekin sivussa? No totta kai. Hei, sähän oot aikamoinen pelimies, että toisin kuin minä, Arto, sä oot ensinnäkin hyvän näköinen ja sulla on oma oikea TV-ohjelma. Nyt lähti perseen nollata vaihde käyntiin. Ei, mutta sulla on oikeastaan TV-ssä nyt alkanut pyöriä tää makkojen maailman prokki. Sulla on ennen ollut tää palajuusta ja tilkkaviiniä. Litra viiniä ja kilo juusta. Hyvä, kuulostikin, se vaikutti vähän sniidulta se nimi. Että no, mutta ihmettelen, että on kanava keksiä aina ihan ihme nimi. Toki ohjelma mun mielestä... Ei, todellakaan. Parempi olisi ollut kokkia viinissä tai namikaattori tai joku muu vastaava. Namikaattori. Mutta maku ja maailma, niin sehän kuulostaa vähän kuin aamulla. Eikö se ole tehty? On jotenkin niin kulunut se nimi, mä en pidä yhtään. Mutta ohjelma on hyvä, se on tärkeää. No, toivon mukaan. Mä en ole nähnyt kuin pätkiä sieltä täältä. Sä katot sen yleensä itse omia ohjelmia? En mä tykkää katsoa itseäni yhtä. Mä luen kaikki, jotka tekee vähän. Mä tiedän, katsotteko te omia kuvia? Jatkuvasti. ei koskaan selvinpäin. Se takia viini maistuu aika paljon. Mutta siis sä matkustelit tässä ohjelmassa, missä kaikkialla sä pyörit? Me aloitettiin keväällä Etelä-Afrikka. Sitten meillä on ollut Espanja, Saksa, Ranska, Italia, Kalifornia, Argentiina ja tänään mä lähden Australiaan. Edessä siis 30 tuntia lentämistä. Kuulostaa aika perseeltä. Oh. Mitäs tuo Etelä-Afrikka itseä kiinnostaa, kun sieltä on pyörinyt, niin minkälainen prokkis sieltä? Luvassa ei ole vissiin tullut vielä teille. Ei ole tullut. Se on aika hämmentävä maa. Se tavallaan niin se apartheid loppunut 20 vuotta sitten, mutta silti se huokuu sieltä niin kaikessa läpi. Rikostilastossa ainakin näkyy. Joo, rikostilastossa jotenkin niin se ihmisten suhtautuminen muutenkin. Että siellä oli esimerkiksi, me haluttiin paikalliselle torille mennä ostamaan niin raaka-aineita siihen meidän ruoanlaittoon hetkeen. Niin ne ei suostunut viemään meitä mustien alueelle. Ne sanoi, että ette saa mennä. Ne vei meitä sellaiselle Stromsö-tyyliselle torille, missä kaikilla oli kiva ja jatsisoja. Oliko se Cape Townissa? Joo, Cape Townissa. Oliko se joku Cookie Factory tai joku vittu vastaan? Mäkin olen ollut jossain tämmöisiä. Mä en muista mikä se oli, mutta se oli jotenkin ahdistava paikka. Jahtisoja kaikilla haaskaa. Niin, vähän espressoa nautitaan. Kyllä. Hei, sä oot valinnut meille joku viinin. Haluatko kertoa tästä jotain? Joo, itse asiassa tää on ihan Slovenian rajankupeesta Italiasta todella spesiaali viini. Näitä kutsutaan oransseiksi viineiksi, että ne on valmistettu valkoviinit ikään kuin punaviineenä. Eli kuori kontaktilla 2-3 kuukautta kuorien kanssa kypsymässä. Se tarkoittaa, että valkoiseen viiniin tulee ensinnäkin enemmän väriä, mutta myös tanniineja. Eli todella spesiaali kamaa. Ihan naturaali. Tämä on mulle kans ihan uusi tuttavuus. Saatko Alkosta esimerkiksi tämän tyylistä viiniä mitään? Ei vielä. Veikkaan, että se on tyylinen sen verran friikki, että Alkollahan kaikki on matematiikkaa, niin luulee, että tämmöinen välttämättä myy. Mutta tämmöinen tilausvalikoimassa mun mielestä tällaisessa. Damianiin tehdään vissiin 7000 pulloa, että sitä ei sille hirveästi riitä ympäri maailman markkinoille. Mutta kiitos Jarkolle pullosta. Hei, ennen kuin mennään maistelemaan, niin tommonen kuvaus rupeamaan aikamoinen seikkailu. Ja siellä varmaan oppii kaikkea uutta. Niin mikä sulla olisi niinku sellainen kaikkein päällimmäisenä niinku tällainen joku elämys, mikä sulla on tullut vastaan kierrellessä? Elämys, mikä jotenkin kun on niin hektisiä niin kaikki meidän matkat, ettei siellä oikeasti kerkeä edes. Se ehkä kuulostaa niin glamourilta matkustaa ympäri maailmaa, mutta se on oikeasti aika raakaa duunia. Kuinka pitkä työpäivä? No, meillähän ei ole mitään muuta yleensä valmiina kuin se viinitila, mihin me mennään tutustumaan. Kaikki muu me säveletään sitten siellä paikan päällä. Miten se on ruoan parissa? Onko tullut mitään uutta? No, periaatteessa vahvistuu vaan se oma käsitys, että ruoan pitää olla selkeää ja helppoa, että jättää ne vaahdot ja geenit sitten kokonaan vekeen. No, ei mitenkään pahalla sitäkin tarvitaan. Eli molekyylit pois ruoasta. Mä oon aika semmoinen rehellisen ruoan kannattaja. Toki tarvitaan sitä molekyyliä, että siinä on paljon hyvääkin. Uusi ruoanlaittotekniikot tulee varmasti. Ja viehän se koko ajan niin sitten sitä ruoanlaittoa eteenpäin se molekyylikeittiö. Mutta ei kaikkia ravintoloita tarvitse tehdä sitä. No mikä sitten on kokkina sun
lempityyli, jos pitäisi valita joku tietty? Mä en tiedä, voiko se olla skandinaavinen tyyli, mutta tässä pohjautuu kumminkin ranskalaiseen keittiöön aika paljon, mun tapa valmistaa ruokaa. Onko se puhtaat raaka-aineet? Se on oikeastaan kaikista tärkeää, puhtaat raaka-aineet ja mahdollisimman simppeliä selkeä se saa. Saanko kysyä mielipidettä puhtaiden raaka-aineiden tarjonnasta Helsingissä 2010? No parempi voisi olla. En pidä, että mua hämmenti ainakin, että mä menen paikalliseen S-Markettiin ja yritän löytää kyssäkaalia, kun sen aika on parhaimmillaan. Et sä löydä mistään sitä. Joo, ja omenat tulee jostain siinästä. Joo, ja tomaatit on hollantilaisia. Joo. Mä voisin kysyä, että mikä on kyssäkaali, mutta mennään tässä sitten viiniin. Hei, vielä yksi juttu, vielä ennen kuin mennään tähän viiniin, koska sitten tämä viini vielä mukana. Niin, sä oot Venäjällä tosiaan paljon vaikuttanut, niin mikä semmoinen juttu, mitä me voitaisiin suomalaiset oppia ikään kuin venäläisestä tavasta suhtautua ruokaan ja juomaan? Tai ainakin se, mistä mä dikkaan, on se, että ne pitää valjapuheita tosi paljon. Joo, valjapuheita on ihan helmiä. Ja yleensäkin sitten se sosiaalisuus, kun mennään syömään, tilataan paljon ruokaa, tilataan paljon juomaa, istutaan ja nautitaan rauhassa. Siitä ei tehdä sellaista niin kuin patsasteluoloa, että täytyy niin olla hirveän vaivautunut, kun sä menet syömään. Et se on sosiaalinen tapahtuma. Niin, onko näin vähän niin kuin Italiassakin, että itse se kokoontuminen riittää juhlaan? Joo. Ei se tarvitse mitään muuta. Hyviä frendejä ja hyvää ruokaa ja hyvää viiniä. Joo, ilmeisesti vieraanvarasta sakkia todella, myös. Todellakin. Ja ne itse asiassa loukkaantuu, jos ne kutsuu kylään ja ne on valmistanut hirveän määrän ruokaa ja sä et syö. Mitä jos tulisit autolla venäläisiin pitoihin? Niin mitä? Auto jäisi parkkiin. Niin, näin mä ajattelinkin. Miten siellä konsulaatissa, niin tehdäänkö siellä enemmän skandinaavista ruokaa vai ollaanko siellä kiinni vodka? Ei, mutta toisaalta me edustetaan Suomea ja sitten käy venäläisiä vieraita, niin totta kai me pyritään tätä suomalaisuutta tuomaan. Mä saan sinne onneksi tilattua Suomesta raaka-aineita. Mä käytän aika paljon pientä tuottajien lihoja. Ja... Onko sun suorat kontaktit johonkin? On. Joo. Reinin liha Hakaniemen halli. Itse se on hyvä. Se on ihan loistava. Sieltä pitää vaan hakea ranskalaiset kanat. Vuorokautta aikaisemmin, koska ne on pakkasessa. Niin. Mutta sen kun muistaa tehdä, niin ei broilerista tällä pelkää. Mä annan sellin numero, niin soitat sille, että yes. Tilat tulemaan. Ehdottomasti. Haluatko pitää maljapuhe vai? Kumpi teistä pitää tämän maljapuhe? Luulen, nyt jätetään nämä puheet vähemmälle ja siirrytään itse asiaan. Tämähän on viiniohjelma. Tämä on mielenkiintoisen värinen. Tämä on tämmöinen ihme, siis orassi. Tämä näyttää ihan aamun lorolta. Onko sun todellakin konsentroitunut tarvapissa. Arto, mitään info, että onko tämä kauan ollut sitten jossain? Siis, eli tämä 2006. Tehty Ribolla rypäleestä 2-3 kuukautta ollut kuorikontaktissa käymässä ja sen jälkeen Jonnin aikaa kypsynyt ja sitten pullottamisen jälkeen vielä puoli vuotta jossain Lappeella. Eli tämä oikeasti julkaistaan vasta sitten, kun tämä on valmis juotavaksi. Mutta tämä on 2006, niin se on vähän lähtenyt kehittymään, mutta nämä on tosi pitkäikäisiä viinejä. Mut miksi mulla on tämä pieni lasi taas? Vaihteeksi? Aina mä saan tämän pienen. Tuo on kuulemma sen verran hyvä. Mitä Silkka? Ihan helvetin hyvä. Oikeesti, on ihan järkyttävää hyvä. Että tämä jotenkin jatkuvaa. Joo. Siis tämä on aika sellainen muhkea aromi niin kuin valkoviinille, että ei tosiaan sellainen niin kuin kepeä, pirskähtelevä, tissuttelun puistoviini. Ei ole latte. Joo, ei todellakaan. Että siinä on se maku ja siis sellainen niin kuin pieni takapotku tuossa löytyy, mitä niin kuin yleensä siis, niin kuin valkoviineissa ei näe. Siis tanniineja. Maistatteko sitä? On todellakin. Että silmät kiinni varmaan. Saattaisi mennä punaviinistä läpi kyllä. Siis nimenomaan, me ei olisi melkein pitänyt ottaa sellaiset, mistä ei ole. Eikö tämä olisi koijattu jyrkkiä? Mä luulen, että itsekin olisi koijannut. Mutta siis tässä on niinku, itse saattaa tämmöistä viljapeltoa. Nyt kun sanoit, että tämä menisi muuten punaviin. Joku tämmöinen niinku vähän kevyt. Joo, todella. Pusoleen pinon nuorosasta ehkä. Mutta siis tämä on niinku alue ja tyyli, mikä itse asiassa nyt lähiaikoina jengi rupeaa puhumaan nimenomaan tästä niin Friulin alueelta, niin Italiasta, Sloveniasta ja jopa sitten niin Kroatiankin huudeilta. Just tämmöisiä valkoviineja, jotka tehdään niin punaviineja, eli ne on niiden rypäleiden kuorien kanssa chillaa siellä. Mä niin tajuin, että miksi just Italian, Friulin ja Slovenian semmoiset paikat, missä tehdään tosi radikaalilla tavalla viiniä, joka toimii kuin häkä. Että miksi just se on se maailmankolkka, mutta se jotenkin tuntuu olevan nyt se paikka, missä tapahtuu. Niin, se on semmoinen kaikkien huudella nyt vähän. Sieltä tulee pelkoa. Ja sitten ei ole kuitenkaan niin kuin ylihintaista. Joo. Ei jättää sitä Bordeaux-mainetta. No ehkä siinä on myös se, että Ranska lepää sitten niiden vanhojen perinteiden. Niillä ei ole ehkä munaa lähteä kokeilemaan sitä uutta. Totta. Uutta. Niitä on pakko tehdä sillä vanhalla. Niin näyttelee varmaan, että vai fix it if it ain't broken. Juuri näin. Tavallaan ymmärrettävää, mutta kyllä niin kuin viiniharrastajan näkökulmasta niin tosi kiva päästä maistamaan tällaisia. Mutta mä luulen niin kuin Jyrki sanoi, että siis nimenomaan, koska ne on halunnut etsiä periaatteessa niiden tyyliä koko ajan. Esimerkiksi Gravner, joka myöskin tekee vähän tämän tyylisiä. Gravner itse asiassa on hänen niin kuin opettajansa. Tämä on suhtarja. Tässä on tämmöinen niin kuin padavan Jedi Master. Jos Gravner sanoo mitä, niin se on Jedi Master tämän pullon takana. All right. Mutta siis kumminkin niin kuin Gravnerkin aloitti silleen, että se
oli ensimmäinen, joka rupesi käyttämään niin kuin stainless steel tankkeista, oli ensimmäinen, joka rupesi käyttämään kunnolla niin kuin ranskalaiset tammeja ihan kunnolla. Ja nyt se on ensimmäisiä, jotka lähti tekemään näitä niin tota, amfora-tyylisiä ja skin kontaktiin valkoisissa. Ne on koko ajan periaatteessa niin hakoista omaa juttuja. Mä luulen, että nyt ne saattaa olla löytänyt se, niin kuin, niiden jutun. Ja se Gravnerkin sanoi, että Ribola Gialla on nimenomaan sen alueen niin kuin kunkkurypäle ja se niin kuin aikoo uudelleen istuttaa kaikki tarhat häneltä tälle. Mutta se siitä viiniluonnosta. Tuo oli hyvä, tuo oli tosi mielenkiintoista, koska mä en oikeasti tiedä viineistä hirveästi. Oli se ilkka ihan mielenkiintoista. Vähän pitkä se oli. Mutta Jyrki, sun juttu nimenomaan on ruoja viini yhdistäminen. Sä oot siitä puhunut, että sä soisit, että suomalaiset usein ottais sen viini siihen ruokapöytään. Niin nyt tulee paha. Mihin tää yhdistetään? Mutta kuin hyvän seuran kanssa. Kyllä tää vaatisi itse asiassa ruokaa kanssa. Tää jopa saattais mennä ankan kanssa. Mä ehkä kokeilisin ankakoukkukonfit. Joo, se on ylikypsä. Joo. Oikein joo. Rasva. Voisin kuvitella, että tämä taittaa se rasva aika hyvin, tämä hapokkuuden tästä. Joo, siis nimenomaan mikä siinä on hauskaa, että vaikka tässä löytyy sitä tiettyä kypsyyttä siinä, niin siinä on nimenomaan tämä hapokkuus, niin kun se pysyy kasassa tämä paketti ja sitten löytyy tämmöistä ryhtiä sen hapokkuudenkin ansiosta. Ja siis viinitevessäkin on maisteltu natural wineja ja luonnonmukaisesti tehtyä viinejä. Ja osa niistä on vähän niin, sillä rajoilla, että voidaanko sanoa, että onko tämä viini enää ihan kunnossa. Ja sitten viinitekijä vaan sanoo, että no se on natural. Niin tässä ei ole mitään semmoista niinku ekstriimeininkiä. Tässä ei haise vanhat kolikot, likaiset kolikot tai mitkä oudot tuoksut, vaan tämä on ihan sanasanoinen tosi herkullinen viini. Ei, tämä on ihan piru hyvä. No, ehkä sanoisin, että tämä on niinku paras viini. Näitä viinejä Suomeen nyt heti. Ei, tiedättekö te yhtään, mitä tällainen lekani kustantaa? Joku 30 euroa Suomeen. No. Siellä ei vähän kalliimpi, siis mutta Italiassa vai? No siis tilattuna jostain, niin, niin sanoisin. Mutta se voi olla kuin hintansa värtti. Kyllä se maistuu hyvältä. Oletko sitten, niin kuin puhuttiin tuossa aiemmin, että niin vaikka viineistä ei välttämättä tietoa löydy niin paljon, niin onko sinulla jotain favorite-tyyliä, rypälelaiketta, aluetta, mistä sä dikkaat? Niin no, niitä on niin paljon, ei oikeastaan pysty erottamaan. Vaihtelee ne ruoan mukaan ne, ja tilanteen. Joo, ja se menee niin tilanteen, että välillä malbekit maistuu hyvällä ja sitten välillä taas syrahit maistuu hyvällä. Onko sinulla mitään sellaista pulloa, mihin sä vaan palaat selittämättömästi? Vai meneekö se koko ajan ikään kuin eteenpäin ja uusia makuja? No ehkä se menee koko ajan niin uusia. Nyt on niin tämä Itävalta-akseli tullut meikäläiselle, ne valkoviinit sieltä. Niin ne on jotenkin, mä oon jysähtänyt niihin, mä en tajua mikä niissä on. Nyt se on tämän hetken juttu, että vikkaa ihan pirusti. Ja ne maistuu myös just niin kuin Itävalta, eikä miltään muuta. Juuri näin. Ne on aika autenttisia kumminkin. No. Mutta onko sulla jotain sanomaa, minkä sä haluaisit lähettää viinistä, ruuasta, suomalaisille katsojille? Elämästä, ohjelmasta. Puff, puff. Puff, puff. Ihan mitä vaan. Ei vaan ihan rohkeasti kokeilee viiniä ja yhdistelee sitä ruokaa. Eikä kannata niinku ruveta pikkurilli pystyssä sitä hommaa tekemään, vaan ihan rohkeasti. Ja Halkos on itse asiassa aika yllättävän hyvät myyjät, jos itse vähän epäilyttää, että mikä viini millekin ruokaa, niin kysyy. Ja siellä on jopa tyymille laitettu, että tämä sopii porsaan kanssa, tämä sopii. Ei muuta kuin sinne ostaa ja kokea. Reinihallista lihat ja sitten sen jälkeen lähialko. Joo, joo. Ja yleensäkin niinku suomalaiset pitäisi vähän niinku unohtaa teollinen möttö ja ruveta oikeasti valmistaa safkaa himassa, jos on aika. Mm. Mun mielestä mitä parempaa voi olla kuin hyvät frendit, hyvä safka, hyvä viini. Se on niinku semmoisia elämän niinku eliksiirejä. Ja niin jotenkin simppeli juttu. Just joku hyvä spydäri itse tehty. Ei munapas. Se on helvetin hyvä. Joku tämmöinen, näin, joo, se on niinku parempaa kuin mikään esityöstetty teollinen mömmä. Saariosta paketti auki ja bling. Moi moi Sarja. Jes, hei, mutta kiitos tosi paljon, että tulit käymään ja kiva reissua Australiaan. Onnea menestystä sinne Down Underin suuntaan. Tämä oli loistava, koska mulla on kauhean koistinen tämä viini. Pelasti mun päivä. Eikö auteta sekunteeksi vielä vähän? Jäädään tänne ottamaan, ei muuta kuin seuraava kertaa. Yes. Moro. Moi.